Turku täyttää pian 800 vuotta. Nopea väestönkasvu, ilmastonmuutos ja vihreä siirtymä vaativat meiltä rohkeutta kehittää rakasta kotikaupunkiamme, unohtamatta sen historiallisia juuria. Ympäristö tulee ottaa huomioon kaikessa päätöksenteossa. Hiilineutraaliustavoite on saavutettava, lähiluonto turvattava ja Saaristomeri suojeltava. Viihtyisät kaupunginosat, lähipalvelut ja vireä keskusta tekevät Turusta ihmisten kaupungin. Liikenneratkaisut on tuotava 70-luvulta tähän päivään ja raitiotie rakennettava. Koulutus on sekä ihmisoikeus että investointi tulevaisuuteen. Se luo pohjan sivistykselle ja osaamiselle, tukee lasten ja nuorten arkea ja edistää aikuisten työllistymistä muuttuvilla työmarkkinoilla. Osaava työvoima tekee Turusta houkuttelevan kaupungin yrittää ja luoda työpaikkoja. Talouden kasvussa on otettava huomioon kestävyys. Turkuun tulee houkutella erityisesti yrityksiä, jotka ovat vihreän siirtymän kärjessä. Elinvoimainen kaupunki tarvitsee myös hyvinvoivat asukkaat. Turulla on yhä tärkeä tehtävä terveyden edistämisessä. Panostamalla viihtyisään kaupunkiympäristöön, liikuntamahdollisuuksiin, kulttuuriin ja järjestötoimintaan tuemme turkulaisten hyvinvointia ja teemme Turusta parhaan arjen kaupungin. Äänestä vihreitä kuntavaaleissa 13. huhtikuuta, sillä arki ratkaisee.